AKK Motorsport ja AKK Sports rakentavat kaudelle 2004 täysin uutta kilpailuluokkaa näiden kuvien KRC:n ja kakkosdivisioonan rinnalle. Super Rallycross eli SRC perustuu vuoden 1998 ja sitä uudempiin automalleihin. Ensimmäinen uuden luokan sääntökokoelma on nyt julkaistu ja työ vuoden kuluttua alkavalle sarjalle on päässyt todenteolla vauhtiin. Kyllä me uskotaan, että tämä on varmasti semmoinen ponnan, koska tämä luokka ja nämä säännöt tulee olemaan kuitenkin sellaiset, että sä pystyt vähän niin kuin itse tekemään myös sen auton tiimoilta. Eli ei tarvi kaupasta mennä ostamaan heti kallista autoa, jos kaupasta nyt kilpa-autoa saa ostaakaan. Mutta vähän se antaa vapauksia rakentajille ja suomalaiset on aika kovia puuhastelemaan itse. Ja näyttää luokka takavetoiset autot, aika voimakkaita autoja ja saadaan varmasti tiukkaa kilpailua aikaan. Tästä tulee kyllä ihan kansallinen luokka, eli tässä halutaan tietyllä tavalla ajatella tämmöistä niin kuin omaa puolta siinä mielessä, että tosiaan nämä rakentajat, että meillä on sellaisia kaverit, jotka ajaa tällä hetkellä KRC tai muuta, niin ne on kiinnostunut tekemään ehkä teknisimpiä autoja ja itse omassa tallissa sitä autoa, ettei haluta välttämättä niin kuin ostaa semmoista valmista, niin kuin mä tuossa sanoin. Eli se on sitten erikseen se luokka, että tämä on kyllä enemmän tämmöinen kansallinen, josta varmasti tulee nousemaan sitten uusia kaverit ja toivotaan tietenkin edes jokiksesta, eli jokamiesluokasta tulisi kuljettajista tähän luokkaan. Eli tämä voisi olla sitten seuraava steppi ja sitten jos haluaa kansainväliselle uralle, niin sitten mennään kansainvälisen luokituksen omaviin autoihin. SRC:stä toivotaan lajille kotimaista elvyttäjää. Nämä Matti Alamäen voittoautot ja väkirikkaat EM-startit ovat jo kunniakasta historiaa, mutta SRC:n avulla voidaan saavuttaa kotimaassa samanlaista kansanjuhlameininkiä. Paljon sivuluisuja, soranlennätystä ja kunnon soundit pakoputken päästä, sitä kaivataan nyt lisää. Vuoden kuluttua kaiken pitäisi olla valmiina Suomen valloitukseen. No kauden 2004 tullaan olemaan varmaan siinä tilanteessa, että ajetaan sisään organisaatioa ja hommaa ja kilpailijoita totta kai. Varmaan kokeneita kilpailijoita tulee, mutta tiedetään jo nyt, että on uusia kaverit, jotka ei koskaan ajanut esimerkiksi rallycrossia, niin tulee mukaan siihen. Yksi on se, että me tullaan viemään tämä kilpailuhomma niin paikkakunnille, joissa varmasti ei on imua tällaiselle. Se on tapahtuma, joka lauantain tulee. Tästä lähtee sellaiset rekka-autot, joissa on sitten on erinäköinen organisaation tavara ja voisiko sanoa orkesterin pojat mukana. Eli pyritään saamaan semmoinen lauantai-viidekki, missä on kilpa-autoilu ja sen lisäksi on sitten vähän niin kuin kansanhuvia, musiikkia ja muuta. Et toivotaan, että saadaan semmoinen niin kuin semmoiselle pienemmälle paikkakunnalle tai keskikokoisellekin paikkakunnalle niin tapahtuma, joka herättää sitten erinäköistä kysyntää.